tehdään haaste muistissa, mitä me on tehty ystävistämme. Ja kun tää on mennyt ohi, pitää syödä isoa silliä. Me ostetaan silliä, joskus se video tulee. Mikä se on päivä? Sopisiko torstai? En tiedä. Torstaina, ja jos se ei tule, sitten me ajatellaan. Mut jep, okei, aloitetaan nytten. Te kuulitte jo säännöt, niinku joo. Otaks 3 kysymystä tai 5? Joo. Okei, 5. Okei, ja kuva aloittaa. Otaks kivi vai saksat? Kivi, paperi, saksat. Okei, mä aloitan kysymyksen. Sinun syntymäpäiväni me oltiin minun kotonani. Ja mitä me pelattiin? Sun synttärin pelattiin. Niin, mun kotona. Oliko se Mario Kart? Niin, mutta mikä niistä? Mikä se on kokonaan on? Mario Kart, joku... Mä muistan. Se on Mario Kart Wii. Mä olin just sanonut Mario Kart, mutta... Niin, mutta Mario Kart Wii. Se on tosi erilainen nimi. Joo, Mario Kart. Okei, mulla on 1 piste. Nyt sä saat mulle kysymyksen. Se saa olla vähän ystävyydestämme. Mä en muista. Okei, jotain äkkiä. Ja tää osoittaa nyt. Mikä on peli, mitä me ollaan pelattu eniten? Call of Duty. Mieti. Minecrafti! Joo. Okei, tähän ei 2 yritystä saa, Joo. koska sai toisen yrityksen. Niin okei, se on sitten mulle toinen piste. Tai onko se niin... Sä vastit ekalla väärin. Tai tehdäänkö... Sä vastit ekalla väärin ja toisella oikein, että sä sait, Niin, sä mutta... sait puoli pistettä. Niin, mutta... No, ai sä oot jotain 1,5. Jos ekalla arvaa... Tai 1,5. Ei kun 0,5. Jos Miten ekalla... niin, mutta mun kysymys oli oikein. Jos ekalla vastaa väärin, kun se on 2 yritystä, jos ekalla yrityksellä vastaa väärin ja seuraavalla oikein, niin sit sä saa puoli pistettä. Ai sille, joka kysytään Sabistan. Ja saa oikein. No okei, tehdään sitä niin. No mä saan pistettä. Okei, miten niin? Sä et vastannut oikein. Ai niin. Niin se on sitä näin se 0,5. Mut joo, okei, nyt on mun toinen kysymys. Sinun syntymäpäivänä me oltiin... Mäkin nyt... Mikä olisi hyvä? Meillä on 16 minuuttia aikaa. Mä yritän. No... Milloin minä aloin... Mikä oli minun ensimmäinen videoni? Ja muistaakseni sen videon? Ei sitä ei oteta. Se oli mun mielestä se... En mä voi muistaa tommosia. Se oli tervetuloa se video siitä. Eiku hetkonen. Joo, se... Kyllä joku toinen mä voin. No. Siis mä en oo kattonut No okei, videota. sit... No niin. No sinä, eikö se muuta? Se oli se, missä sanoit, että tää on paskaa. Niin, joo. Se, missä oli sun laatua. Se oli se tervetuloa ja sä nyt tiennyt. Niin kun vain sun väkän pistettä. Mulla on vielä 0,5. Niin kun joo, aloitetaan. Okei, nyt sä kysyt. Mun synttäreillä me oltiin... Mitä me tehtiin kaupungilla mun synttäreillä? Me oltiin sitä laaseripeli juttu. Joo, mut missä? Megasonessa. Ei mitään. Onko se sitä mulla joku 1,5 tai onko se vaan 1? Sulla on 1,5. Okei, mä teen Sulla on toisen 1,5 kysymyksen. pistettä. Okei. Mikä oli mun viimeinen syntymäpäivä? Missä me oltiin? Teillä kotona. Ei. Vielä yksi yritys. Pitikö me katsoneessa vai huviluvassa? Ei. Me oltiin keilaamassa. Mitä vittua? Ja oltiin me. Keilaamassa? Joo. Niin, keilaamassa joo. Okei, nyt sä kysyt. Se voi vielä voittaa.
Mikä päivä mä oon syntynyt? En minä tiedä. Mutta että voisiko olla vuosi? Vuosi. Joo, vain vuosi. Ei. No niin, mä sain pisteen. Yes! Ei tää tollaista. Mä sain ekan pisteen. Ei sellaista. Ja mä sain ekan pisteen. Miten niin? Sä kysyit. No niin. Niin, mutta jos mä kysyn sulle ja sä vastaat sen oikein, sit sä saat pisteen. Ja jos sä et vastaa oikein, niin kumpikaan saa pisteen. Niin. Mutta ei mitään tollaista tyhmää, kun Miten minä tein? Et sä koskaan mulle edes kertonut. Et ole kertonut. Minä päivänä mun synttärit on? Ai Mistä minä tiedän? No 19 päivä. No okei, lasketaan se sitten tyhmä. No okei, syntymäpäivä sopii ehkä sitten. No joo, okei, sinä sait. Kun en saanut pistettä. Mut joo, okei, nyt mulla on toinen kysymys sulle. Mitä me tehtiin kun me oltiin meidän kotona, mitä me pelattiin? Se oli se just mitä me ennen. Ei alkoi vaan se, just se viimeinen mitä me tehtiin. Kyllä me ehkä Ai se mitä mä viimeksi olin teille jo pelattu. Niin. Me pelattiin teimme CS jotain peliä. Ei, vielä yksi. Ei joku viisi, mä en muista. Me pelattiin Akariota. Me pelattiin Akariota ja me koitettiin pelata sitä Who's Daddy. Niin joo. No niin, kumpikaan ei saanut pistettä. Niin. Okei, nyt sä kysyt. Sä et ole vieläkään saanut pistettä. Mitä me tehtiin? Otanko box pistettä? Mulla onko jotain 3? Ei. 2? 1,5. Miten niin? Koska sä oot vastannut 2 kertaa väärin peräkkäin. Niin. Se taisi olla 2. No 2 vaikka. Joo, jos me katsotaan videon ja sitten katsotaan. Mikä meidän isoin rakennus oli Minecraftissa, mitä me rakennettiin? Me oltiin siellä vuodessa rakennettiin. Ei. Koti. Ei. Miten niin? Se ei meidän linna, mitä sä rakentelit. Mä tein sen linnan. Joo, mä autoin sua. No jos on... Okei. Ei kummallakaan voi. No ei se sitä kummaa, koska et sä auton mua paljon. Autoin sua. No okei, sä laitoin ne kivet valmiiksi. Ne blokit valmiiksi. No, Mä tein sulle sen portisi. Se kello. No okei, lasketaan se sitten. Niin sun vuoro. No okei, Mikä kysymys sulta? Miten, onko se mukaan virus? Oh. Sä leikit sen heti tarkoitat, että se häviityy sitten. No niin. No, otetaanko kasin sitten? Ei kun 5. Mä saan chili. 10. Yes, chili. Otan 10. Vitos, 5. Mä en jaksa. Ei me ehitä 10. Miten niinkä? No joo, se. No okei, viimeinen kysymys. Jääks niin... Sulla ei ole mitään yhtään pisteitä, eikö niin? Mut joo, mä nyt sitten katso. No okei. Jos saat tämän, sä voitat. Tääks niin? Mikä oli meidän ensimmäinen video, mitä me tehtiin yhdessä? Se oli jo vlogi mun mielestä. Ei, se oli se Minecrafti. Ui perse. Aina, täällä on häviäjä. Sano, sinähän alkoi nyt syödä siliä joskus ehkä torstaina. Mut joo, me tehdään joskus silloin kun meitä tuntuu ja me ehditään haasteita. Niin se on silti arvostelua silti. Ja joskus tätä jossain kohtaa. Mut jep. Tai jo niin, ja mä olin parduudessa. Mut joo, saadaan molemmat. Hei hei! Hei.